olen Paavo Penttilä Helsingistä, valmistunut laivanrakentajaksi, mutta sittemmin työskennellyt ohjelmistoalalla ohjelmistokehittäjänä ja nyt opiskelen Haaga-Helian ammatillisen opettajan opintoja. Opettajan opinnot ja opettajan työssä toimiminen tarjoaa minulle uudenlaisen tavan hyödyntää työelämässä kartoitettua kokemusta sekä avaa aivan uusia mahdollisuuksia jatkossa kehittyä urallani uuteen suuntaan. Hain Haaga-Helian opettajakoulutukseen, koska sijainti on minulle hyvä ja opiskelumahdollisuudet joustavat ja koulutus kestää vain vuoden.